Kaartojen melonta sopii kaiken tasoisille melojille. Minä lähdin matkaan Sähkönokan veneen rannasta Räyskälästä. Kaartjärven ylityksen jälkeen vastaan tulee kaislikko, jonka jälkeen on pieni voimakkaammin virtaava putouskohta. Se oli ilmeisesti juuri kunnostettu. Kaartjoen melontareitti sijaitsee Länsi-Lopella ja on lähtöpaikasta riippuen pituudeltaan noin 10–12 kilometriä. Reitin kesto on noin 4–6 tuntia. Matkan varrella on 2 taukopaikkaa. Reitti johtaa Kaartjärvestä Kaartlammin ja Kaartjoen kautta kantatie 5/4 varrella sijaitsevalle Koski-Café Myllylle, joka on myös reitin päätepiste ja maihinnousupaikka. Joki on sopivan suojassa tuulelta. Se on noin 3–4 metriä leveä, mutta melko mutkainen joki. Mutkat lisäävät melontaan hieman haastetta. Suuria koskia tai muitakaan kovin hankalia paikkoja ei reitin varrella ole. Kaartlammin rannalla on kapea kaislikko, joka vaati ainakin minulta hieman ekstra työtä. Joki virtaa kohtuullisella voimakkuudella ja ainakin itse huomasin, että vastavirtaan melominen lisäsi jonkun verran haastetta melomiseen. Kuivina kausina vedenpinnan lasku hankaloittaa melontaa joillekin jokiosuuksilla. Takaisinpäin mennessä kannoin kajakkini reitin alkupäässä olevan putouksen yli.